Kun Paavalin pitkä ja vaivalloinen matka vankina Roomaan oli päättymässä, kulki sana hänen edellään Roomaan ja siellä asuvia veljiä lähti Paavalia vastaan Appii Forumiin ja Tres Taberneen kohdalle saakka. Matka kesti alkaisin päivän verran. Tres Taberneen oli noin 50 ja Appii Forum noin 70 kilometrin päässä Roomasta. Matka kulki pitkin tätä Via Appiaa, Rooman valtakunnan kuuluisinta tietä pitkin. Tämä oli alun perin tehty helpottamaan armeijan liikkeitä. Tie oli leveä ja suora, kivillä päällystetty. Sitä käyttivät kauppiaat, legionalaiset ja siihen aikaan tiedonkulkua välittävät postimiehet. Nyt sitä taivalsi vanki saattue vartioineen. Joukossa kahleita kantava Paavali sekä hänen ystäviään. Miten Rooman seurakunta oli alun perin syntynyt, sitä me emme tiedä. Mutta mahdollista on, että ensimmäisenä helluntaina Jerusalemissa oli myös Rooman juutalaisia, jotka sitten palatessaan perustivat pieniä kotiseurakuntia. Keisari Claudius oli karkottanut kaikki juutalaiset Roomasta vuonna 49 suututtuaan heihin. Heidän joukossaan oli varmasti myös muita kristittyjä kuin Aquila ja Priscilla, joihin Paavali oli solminut ystävyyssuhteen Korintissa. Toisella käynnillään Korintissa vuoden 57 tienoilla Paavali oli kirjoittanut kirjeen roomalaisille. Sen viimeisessä luvussa hän tervehtii 28 ystävää nimeltä. Claudiuksen karkotusmääräys oli purettu vuonna 54 Claudiuksen kuoleman jälkeen ja monet roomalaiset lienevät palanneet silloin kotiin. Ehkä Paavalin vastaanottajat olivat juuri heitä. Sadanpäämies Julius, jonka huolenpitoon maaherra Festus oli uskonut Paavalin Kesareasta lähdettäessä, puhui Paavalin puolesta ehkä myös perillä Roomassa. Hänhän oli kokenut itsekin niitä ihmeitä, mitä heille oli pitkällä merimatkalla tapahtunut. Hän oli myös nähnyt, että Paavali ei todellakaan ollut mikään vaarallinen rikollinen. Niinpä Paavali sai, odottaessaan keisarin puheille pääsyä täällä Roomassa, asua omassa vuokra-asunnossa, tosin häntä vartioivan sotamiehen kanssa ja mahdollisesti vielä kahlittuna. Hän otti vastaan vieraita, juutalaisia, kristittyjä ja pakanoita, joita hän opetti ja joille hän julisti evankeliumia. Tämä ajanjakso kesti 2 vuotta. Sen aikana hän kirjoitti myös kirjeet Efeson, Filippin ja Kolossan seurakunnille sekä Filemonille. Efesolaiskirjeeseen lyö leimansa opetus uskovan asemasta Kristuksessa. Filippiläiskirje on varsinainen ilon kirje. Sen pääteema on ilo Herrassa. Ilosta puhutaan tässä lyhyessä kirjeessä 20 kertaa. Kolossalaiskirjeen painopiste on Kristuksen persoonan suuressa kirkkaudessa. Filemonin kirje oli henkilökohtainen ja koski hänen karannutta orjansa, josta oli tullut Paavalin johdattamana kristitty ja jonka Paavali nyt lähetti takaisin Filemonin luo. Paavali ei synkistele vankeusvuosinaan. Hän kantaa huolta perustamistaan seurakunnista, mutta itsensä suhteen hän on luottavainen. Paavalin viimeisistä vaiheista ei ole kerrottu Raamatussa tämän enempää, mutta hänen arvellaan vapautuneen vankilasta 2 vuoden kuluttua ja saaneen jatkaa vielä työtään. Neron vainojen aikaan hänet vangittiin uudelleen ja silloin hänet suljettiin Mamertiinien vankiselliin. Se oli Rooman vanhin vankila, vanha vesisäiliö, josta oli yhteys kaupungin pääviemäriin. Se oli tarkoitettu kaikkein vaarallisimmille vangeille. Se sijaitsee Kapitoliumin kukkulan itärinteellä. Vankilan maanalaisessa osassa pantiin täytäntöön kuolemantuomiot. Paavali surmattiin miekalla mestaamalla Rooman kaupungin muurien ulkopuolella, luultavasti nykyisen Trefontainen luostarin alueella.
Hänet haudattiin ensin katakompiin ja siirrettiin myöhemmin paikkaan, jossa nykyisin on San Paolo Fuori Lemuran kirkko. Kirkon alta on todellakin löydetty sarkofaagi, jossa lepäävän henkilön on todettu tutkimuksien mukaan eläneen ensimmäisellä vuosisadalla. Tältä kirkosta on suora yhteys tähän erittäin kauniiseen luostarin puutarhaan. Luostari on edelleen toimiva ja munkit aktiivisia. Paavalin vankeusajalta on peräisin Paavalin toinen kirje Timoteukselle. Se on hänen testamenttinsa. Hän tiesi kuolemansa lähestyvän. Minut jo uhrataan. Lähtöni hetki on tullut. Olen kilpailut hyvän juoksun. Hyvän kilpailun, juoksun päättänyt ja uskon säilyttänyt. Tästä edes minulle on talletettuna vanhurskauden seppele, jonka Herra, oikeudenmukainen tuomari, antaa minulle sinä päivänä, eikä ainoastaan minulle, vaan myös kaikille, jotka rakastavat hänen ilmestymistään. Mikä olisi Paavalin testamentti meille 2000 vuotta myöhemmin? Se löytyy toisesta korintolaiskirjeestä. Jos siis joku on Kristuksessa, hän on uusi luomus. Vanha on kadonnut, uusi on tullut tilalle. Kaikki tämä on Jumalasta, joka Kristuksen kautta on sovittanut meidät itsensä kanssa ja antanut meille sovituksen viran. Sillä Jumala oli Kristuksessa ja sovitti maailman itsensä kanssa, eikä lukenut ihmisille heidän rikkomuksiaan. Ja hän uskoi meille sovituksen viran. Kristuksen puolesta me siis olemme lähettiläitä, ja Jumala kehottaa meidän kauttamme. Me pyydämme Kristuksen puolesta. Antakaa sovittaa itsenne Jumalan kanssa. Huolimatta siitä, mitä olet tehnyt, ei ole liian myöhäistä. Sovitus on sinua varten. Kristitystä ei tee kristittyä täydellisyys, vaan anteeksiantamus.